aamalla ajattelin, miten tehdään koordinaatiohuppareita. Koska täällä ulkona on korona, niin mä teen näitä Fortnite-hupareita tässä todella edistyneellä tietokonesimulaatiolla, eli painkilla. Tarvitset vehnää, piparitaikilla maitoa, kananmunia ja vettä. Ensinnäkin laitat sen maito siihen piparitaikinaan ja laitat vehnää sen päälle ja sitten sä laitat kananmunia siihen noin. Sitten laitat vähän vettä ja vehnää ja piparitaikina siihen ja siitä tulee semmoset hienot joulupiparit. Fortnite joulupiparit. Joo, ja oikeastaan siinä oli kaikki. Kiitos kun katsoitte, muistakaa tilata ja niin.